Hei, olen Eija Tuttutunteesta. Tervetuloa kirjoitushaasteen 4. päivän pariin. Aamulla työpöydän ääressä tunnistan itsessäni pientä haluttomuutta ja käy mielessä siirtää tehtävän aloitusta tuonemmaksi, vaikka iltapäivällä. Palaan ensimmäisen päivän videotekstiin ja siihen, millä silloin motivoin itseäni jatkamaan. Se auttaa kyllä tänäänkin. Päivän tehtävä: ala kirjoittaa alustavaa, tiivistä hahmotelmaa tarinasta, eli synopsista. Kuvaile tapahtumat aikajärjestyksessä. Tähän on käytettävissä 2 päivää. Ongelmana päivän tehtävää aloittaessa oli se, että en ollut päättänyt, mitä tarinan kaavaa käytän. Aloitin siis tutustumalla tarinan kaavoihin. Pohdinnan jälkeen valitsin käyttööni yksinkertaisen ja yleisen Free Act, jossa on siis rakenne sellainen, että siinä on yksinkertaisesti alku, keskiosa ja loppu. Näistä osista on lisätietoa videon kuvauksessa. Koska materiaali, jota saan, on englanninkielistä, en tiedä mikä tuon termin oikea suomennos on, niin jätän sen englanninkieliseksi tuohon. Itse asiassa olisi oikein kiva tietää. Ja olisi paljon helpompi, mikäli materiaali olisi suomenkielistä. Alun ja lopun sain hahmoteltua, luonnosteltua. Keskiosaan sain koottua 14 erilaista kohtausta, joissa on konfliktien aineksia. Ne ovat tällä hetkellä satunnaisessa järjestyksessä, eli en tiedä yhtään vielä, missä järjestyksessä ne ilmaantuvat tarinaan. Löysin vain mielenkiintoisia paikkoja, jotka mahdollistavat niin tapahtumia kuin vauhtia ja vaarallisia tilanteitakin. En myöskään tiedä vielä sitä, tarvitsenko enemmän paikkoja vai onko niitä jo liikaa. Sen aika näyttää. Aiemmin hahmottelemani 6 henkilöä riittävät noihin kohtauksiin tavallaan, mutta muutamia kertaalleen ilmaantuvia henkilöhahmoja tarvitaan vielä. Esimerkiksi bussikuski, taksikuski, hotellin vastaanoton henkilö ja lääkäri. Työstin henkilöhahmojen henkilökortteja pidemmälle ja työstin myös päähenkilöiden sisäisiä ja ulkoisia konflikteja. On niissä silti vielä paljon työmaata. Ajattelin, että tutustuihin arkkityyppeihin, sillä niistä kuulemma saa valmiita ideoita persoonallisuuspiirteisiin. En ole sitä vielä tehnyt. Työstin myös alkuperäistä miljöökuvausta ja lisäsin siihen nuo 14 kohtauksen kuvat, niin kuin miljööt hahmotelmina, enemmän semmoisena kuvien oloisina kokonaisuuksina. Tämänhetkistä olemassa olevaa tilannettani voisi verrata maustekakuun leipomiseen. On hetki, jolloin keittokirja on auki sopivasta kohden ja ainekset on jo nostettu pöydälle, mutta siinä se sitten onkin. Eli nyt tarinani keskiosa on siis vain kasa kohtauksia epämääräisessä järjestyksessä. Ei ole vielä mitään yhtenäistä tarinaa. Lohdutan itseäni sillä, että siis iso tarina koostuu monista pienistä tarinoista. Jokainen kohtaus on oma tarinansa. Olen siis mahdollisesti menossa oikeaan suuntaan. Ehkä. Tänään piti olla vapaahko päivä. Todellisuudessa siitä tuli hyvinkin tiivis kirjoittamissessio ja esimerkiksi päivän ulkoilu jäi kokonaan tekemättä. No, vesisade auttoi päätöksenteossa huomattavasti. Silti pitkiä aikoja kirjoittaessa on hyvä muistaa sekä tauot ja niska-hartiaseudun asennon korjaus ja liikuttelu, että jalkojen verenkierto. Toisaalta lenkkeily tekee hyvää niin keholle kuin mielellekin ja saattaapa myös avata luovuuden lukkoja ja joka tapauksessa antaa ajatuksille vapauden vaeltaa uusiin ulottuvuuksiin. Olen äärettömän tyytyväinen siitä, että on vielä huominen päivä aikaa hahmotella ja päättää tuota tarinaa, tai siis niitä, että missä järjestyksessä mitäkin tulee. Saattaa mennä useampikin huominen tätä tahtia, vaan en luovu. Enkä huomenna. Raapustelemisiin.